Syrjä kokoelmasta Sinfonia särkyneille. Tule hiljaa, Jeesus. Virrat, hiljaa soliskaa. Kosket kuohukaa.
hiljaa niin kuin sumulaaksoon lankeaa. Hiljaa niin kuin kukka aamuun aukeaa. Soikaa hiljaa huilut, hiljaa kanteleet. Eivät soittoa suurta kestä särkyneet. Viulut hiljaa soikaa, harput vaietkaa. Hiljaa niin kuin hiilos hehkuu palaa. Hiljaa niin kuin tähkä päänsä taivuttaa. Myrskytuulet hiljaa, kuivatkaa kyyneleet. Eivät paljon kestä matkalla uupuneet. Tule hiljaa Jeesus, poika Jumalan, hiljaa vuoti veres Kolkatalla. Hiljaa pyhä henki, lohduta kaipaavaa. Anna usko uuden jälleen orastaan, kohti kirkkautta hiljaa kurkottaa. Kosketa hiljaa armo Jumalan, anna taivaan rauha, siunaus korkeimman. Kuule, kuinka huutaa yössä eksynyt, tule hiljaa Jeesus, tule juuri nyt. Käteesi ota, sydän särkynyt. Oh.
eilisestä hartaushetkestä ja pääsiäisestä on aikaa, niin pieni kertaus. Pääsiäisenä ristiinnaulittiin Jeesus, hän kuoli, hänet haudattiin ja hän nousi kuolemasta kolmantena päivänä. Toinen korintolaiskirje 13.1. Kolmannen kerran tulen nyt luoksenne, näin sanoo Paavali, sillä jokainen asia on vahvistettava kahden tai kolmen todistajan suulla. Raamatussa on monta kohtaa, missä asia todistetaan kahden tai kolmen todistajan suulla. Muuten todistus ei ole pätevä. Ja otsikkona mulla tänään on Jeesus elää. Ensimmäinen todistus. Jerusalemissa olivat koolla ne 11 opetuslasta ja muita heidän kanssaan. He keskustelivat tapahtuneista. Ja Jeesus ilmestyy opetuslapsille. Luukas 24:36-43. Heidän vielä puhuessaan näistä asioista Jeesus itse seisoi heidän keskellään ja sanoi: rauha teille. He säikähtivät ja joutuivat pelon valtaan, luullen näkevänsä hengen. Mutta Jeesus sanoi heille: miksi olette järkyttyneitä ja miksi teidän sydämeenne nousee epäilyksiä? Katsokaa minun käsiäni ja jalkojani. Minä itse tässä olen. Koskettakaa minua ja katsokaa. Ei hengellä ole lihaa eikä luita, niin kuin te näette minulla olevan. Näin sanoessaan hän näytti kätensä ja hän näytti jalkansa. Mutta kun he ilon tähden eivät vieläkään uskoneet, vaan olivat ihmeissään, hän kysyi heiltä: onko teillä täällä mitään syötävää? Eli Jeesus antoi, he antoivat hänelle palan paistettua kalaa, ja hän otti sen ja söi sen heidän nähtensä. He näkivät Jeesuksen, he näkivät hänen haavansa. Jeesus puhui heille ja hän söi, ei siis mikään haamu. Ja toinen todistus. Jeesus ilmestyy Tiberiaan järven rannalla. Johannes 21.1. Tämän jälkeen Jeesus ilmestyi jälleen opetuslapsilleen, nyt Tiberian järven rannalla. Ja siellä tapahtui, kun opetuslapset noudattivat Jeesuksen neuvoja, he saivat valtavan kalan saaliin. Ja Jeesus valmisti heille aamiaisen. Johannes 21.12. Jeesus sanoi heille: tulkaa aamiaiselle. Ja sitten Jeesus puhuttelee Pietaria. Johannes 21.15. Kun he olivat syöneet, Jeesus sanoi Simon Pietarille: Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä? Pietari vastasi hänelle: kyllä, Herra, sinä tiedät, että minä pidän sinua rakkaana. Jeesus sanoi hänelle: ruoki minun karitsoitani. Ei Jeesus täällä tuominnut Pietaria, vaikka Pietari oli hänet kieltänyt 3 kertaa, vaan Jeesus antoi hänelle tehtäviä. 14. jae. Tämä oli 3. kerta, kun Jeesus ilmestyi opetuslapsilleen noustuaan kuolleista. Ja koulussahan meillä olisi nyt geometriassa, niin piti aina olla tämä lause, että mikä oli todistettava. Ja Jeesus ilmestyi 3 kertaa. Todistajia oli aina enemmän kuin 2 tai 3, joten se, että Jeesus elää, on todistettu pätevästi. 3. todistus. Apostolien teot 1:4-5. Kun hän oli yhdessä heidän kanssaan, hän käski heitä sanoen: älkää lähtekö Jerusalemista,
vaan odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut ja minkä olette minulta kuulleet. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan Pyhässä Hengessä pian näiden päivien jälkeen. Ja sitten Jeesus kertoi vielä opetuslapsilleen tulevista tapahtumista, jakeet 9-10. Kun Jeesus oli tämän sanonut, hänet otettiin ylös heidän nähtensä, ja pilvi vei hänet pois heidän näkyvistään. Ja kun he hänen etääntyessä yhä katselivat taivaalle, heidän luonaan seisoi yhtäkkiä kaksi miestä yllään valkoiset vaatteet. Nämä sanoivat, Galilean miehet, mitä te seisotte katselemassa taivaalle? Tämä Jeesus, joka otettiin luotanne taivaaseen, tulee takaisin samalla tavoin kuin te näitte hänen taivaaseen menevän. Ja Jeesus antoi opetuslapsilleen tehtävää. Markus 16:15-16. Hän sanoi heille, eli Jeesus, menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja saa kasteen, pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Matteus 16:26. Mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omakseen koko maailman, mutta saisi sielulleen vahingon? Tai mitä ihminen voi antaa sielunsa lunnaiksi? Ja Raamattu kirjoittaa evankeliumin voimasta näin roomalaiskirjeessä 1:11-17. Minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima, pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo, juutalaiselle ensin, sitten myös kreikkalaiselle. Siinä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon, niin kuin on kirjoitettu. Vanhurskas on elävä uskosta. Siksi elä tahdon. Vuonna 1986 tulin uskoon ja minäkin sain tehtävää julistaa evankeliumia. Ja kun synnyin uudesti ylhäältä, minut siirrettiin pimeyden valtakunnasta taivasten valtakuntaan. Ja kun sain syntini anteeksi, minut julistettiin vanhurskaaksi. Ja tämä vanhurskas tarkoittaa syytön. Jeesus on sovittanut kaikki minun syntini. Haluan elää taivasten valtakunnassa Jeesuksen kanssa. Ja sinäkin voit ottaa Jeesuksen vastaan sydämeesi ihan nyt tällä hetkellä. Pyytää syntisi anteeksi, niin sinutkin julistetaan vanhurskaaksi, eli syyttömäksi. Saat elää yltäkylläisen elämän jo täällä maan päällä Jeesuksen kanssa. Ja saat vielä ikuisen elämän. Sinut siirretään pimeyden valtakunnasta taivasten valtakuntaan. Aamen. Thank you.
Luojansa kiittäisin, mun sinun.